No niin, kevät jää katsaus 7. huhtikuuta. Ja lähinnä oikeastaan kevätjään koostumuskatsaus, eikä paksuus. Tää paksuus on itse asiassa, tää on ihan yhtä paksua, kun ei se siitä ohene. Silleen, vaan se alkaa tuolta heikkenemään. No niin, elikkä nyt katsotaan miten se on mennyt tuolta. Kuinka paljon se on heikentynyt. Niin, elikkä viikko sittenhän se oli vielä ihan teräsjäätä. Eli nytte toi oli vaan toi. Tota ei lasketa. Nyt on teräsjäätä tämä. Joo, kyllä on siellä tapahtunut heikentymistä. On ihan selvästi tollasta. Ihan selvää tollasta. Mutta tähän aikaan vuodesta voisi olla paljon enemmänkin. Mutta viikossa tapahtuu kohtalaisen. Eikä tässä ole, nythän ei ole ollut. Jos olisi tällaista auringonpaistetta viikon, niin se olisi lahonnut vielä enemmän. Joo, tai no kyllä se tossa vähän hai, mutta kyllä pari ekaisku oli ihan niinku, ei se ihan laho heti niinku yhdellä iskulla. Se on niinku vähän vielä tollasta kiinteetä, tollasta. Viikon päästä se menee jo aivan. 5 päivää. Kyllä se nytte alkaa nopeesti lahoamaan. Sitten katsotaas vielä tota sahaa. Eli tuotetestissä tämmönen kätevä saha. No voi vittu. Ei kyllä kovin hävi toi. Aika tosi tylsä jo heti eka niinku. Mutta tää on kyllä niin kätevä, että ei se haittaa. Todella tylsä, mutta näppärään tilaan menee kyllä. Joo.